Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Tän viikon alussa nousi kohu Aamulehden linjauksesta muuttaa toimituksen käyttämiä termejä sukupuolineutraaleiksi. Feministit riemutti linjauksesta, konservatiivit itki verta ja sitten on, vaikka itse sanoinkin, meitä, jotka osaa katsoa asiaa ilman sokeita aatteenpalua. Mulle se ei ole mikään ongelma, että ammattinimikkeitä korvataan sukupuolineutraalilla termeillä. Itse asiasta mun mielestä se on ihan hyväkin asia. Mä en tiedä, olisinko mä jotenkin erityisen näreissään, jos mun nykyinen ammattinimike olisi vaikkapa LVI-projektiemäntä tai LVI-suunnitteluohjaussisar. Mutta varmasti mä pitäisin sitä samalla tavalla hieman vaivaannuttavana, niin kuin muitakin sukupuoleen viittaavia ammattinimikkeitä. Siitäkin syystä me voidaan vaivattomasti korvata aiheesta käydyssä keskustelussa näkyneitä termejä, kuten esimies ja palomies ja niin edespäin, eikä kenenkään identiteetin pitäisi romahtaa sen takia. Mun mielestä Ylen toimittaja Sanna Ukkola typisti asian niin kuin mä itekin sen näen. Ammattinimikkeitä voidaan kyllä muuttaa, mutta muutoksen pitää lähteä alan sisältä. Ei suinkaan jonkun mediatalon pakottamana. Esimerkiksi termi palomies on vakiintunut ammattinimike, jonka muuttaminen muotoon pelastaja vesittää koko sen kattavuuden. Joskin niin tekee se nykymuotokin. Siksi palomiehet haluaisi muuttaa ammattinimikkeensä joksikin, mikä kuvaa nykyisten palomiesten työtehtäviä paremmin. Ja niinhän se pitääkin olla. Ammattiryhmä itse päättäkö itselleen kuvaava ammattinimikkeen. Se, mistä tässä Aamulehden tapauksessa pitäisi oikeasti olla raivossa, on se, että medialla ei ole mandaattia lähteä muuttaa jopa lakiin kirjattuja ammattinimikkeitä toimituksen aatemaailman vaalimiseksi. Niinpä Aamulehti omalla aloitteellaan astuukin nykymedialle niin tyypillisesti ulos neutraalin tiedonvälittäjän roolista ja siirtyy poliittiselle kentälle mielipidevaikuttajaksi. Varsinkin monesta naisasianaisesta ja feminististä näki julkisessa keskustelussa, että koska aate ja tarkoitus on oikea, voidaan tällainen erivapaus mediatoimijalle myöntää. Todellisuudessa tuollaiselle erivapaudelle ei ole hyväksyttäviä perusteita. Ei me anneta medialle oikeutta määritellä vakiintuneita termejä saati lakiin kirjattuja ammattinimikkeitä uudestaan yhtään missään muussakaan tapauksessa. Vai oisko mediatalon linjaus kutsua presidenttiä kuninkaaksi oikein, vaan sen takia, että toimituksessa kannatetaan monarkiaa? Tai pääministerin kutsumista valtakunnanjohtajaksi, koska toimitus lämpiää kansallissosialistiselle aatteelle? No ei tietenkään, ja siksi myöskään tässä asiassa medialla ei tule olla primusmoottorin roolia. Toki mediatalo voi tykönään miettiä, käyttääkö se esimerkiksi näitä nais- ja miesetuliitteitä kuvallessaan vaikkapa rikollisia, piispoja, johtajia, audio-omistajia ja niin edespäin. Mun mielestä tässä tapauksessa asia on yksiselitteinen vähän samalla tavalla kuin esimerkiksi avioliittolain muutoksen suhteen. Julkishallinnossa ammattinimikkeet voidaan muuttaa työtehtäviä vastaaviksi ja sukupuolineutraaleiksi. Yksityinen sektori keksikö omansa ja media lopettakoon politikoinnin aiheella. Kun tää helposti korjattavissa oleva triviaali asia saadaan pois päiväjärjestyksestä, niin päästään keskittyyn täydellä tarmolla niihin merkittävämpiin yhteiskunnallisiin ongelmiin, kuten edelleen raustavan kansantalouden tervehyttämiseen, työmarkkinareformeihin, lainsäädännön liberalisointiin, AY-hegemonian purkamiseen sekä suomalaisen korruption kuuluneiden monopolien ja kartellien vapauttamiseen.